Meiri on siis tällainen suhtuuskonsepti. Olympiakomitea on ollut mukana kehittämässä tätä ja tarkoitus on, että siis yläkouluikäiset nuoret saa mahdollisuuden viettää huippu-urheilijan arkea ja kootaan tänne urheiluopistoille niin kuin about viikoksi, vajaaksi viikoksi ja koulun tavallaan niin, että kouluhommat hoidetaan, mutta samalla pystytään myös treenaamaan lajia. Ja sen lisäksi tähän liittyy tosi tärkeänä just se, niin kuin se urheilullisen elämäntapan opiskelu. Että täällä puhutaan ravinnosta ja nukkumisesta ja meillä on lihasvuotosessioita ja tämän tyyppistä juttua. Että sen kentän ulkopuolisia asioita, mitä liittyy siihen urheilijana kasvamiseen ja siihen, että millaista se pelaajan arki pitäisi olla, jos on tavallaan tavoitteet kovat ja haluaa joku päivä pelata ihan huipulla, niin tavallaan millaista arkea silloin pitää viettää. Tänään meillä on ollut, herätys on siinä 7 jälkeen ja aamupala. Sitten ensimmäinen treeni alkanut 8.30. Siinä on puoli ryhmää ollut paikan päällä ja toinen puoli ryhmää ollut sitten opiskelemassa elämäntaitoja ja sellaisia taitoja, joista urheilulla on sitten hyötyä muuten. Mitä mä en ole itse ollut siellä luennolla paikan päällä, että mä en tiedä tarkemmin sillä, jos mutta ainakin noin pelaajat kertoo, että siellä on käsitelty vähän tällaisia unelmia uraan liittyen ja tavoitteita ja sen tyylisiä juttuja oli ollut keskustelussa. Ja meillä oli sitten treenit tosiaan ensin puolen ryhmällä 8.30. Teemana oli pivot pelaaminen. Sitten oli ryhmien vaihto, puolet ja puolet. Toiset meni sinne elämäntaitoluennolle ja toiset tuli treeneihin ja lounas. Lounan jälkeen vähän vapaa-aikaa ja sitten oli pari tuntia opiskelua tähän kouluhommiin. Läksyjä, kaikki on saanut koulusta läksyt mukaan, että on kuitenkin kouluviikko kaikille. Ja kohta sit pitäisi olla läksyt tehty ja päästään taas futsalin pariin. Ja meillä on nyt toisen ryhmän kanssa tuossa videosessio alkuun ja sitten mennään kentälle. Se on se tyhjän tilan tunnistamista ja hyödyntämistä. Katsotaan ensin vähän videoita ja sitten kentällä harjoitellaan sellaisia kahden pelaajan komboja ja opetellaan vähän futsal-sanastoa ja sitten on muutamia tällaisia vanhoja pelaajalegendoja, että tämän päivän jälkeen pelaajien pitäisi tietää mitä on shumit ja saadit ja paralleit ja sellaisia juttuja on tänään ohjelmassa. Sitten meillä tai päivällisen jälkeen olla vielä illalla mahdollisuus mennä tuonne Monttiarenalle vähän hieman hyppimään voltteja ja voimistelemaan ja sitten on saunat myös. Et aika tiukka päiväohjelma ja paljon riittää ohjelmaa. Mutta hauskaa on ollut ja paljon tullut oppia myös. No, tämä on nyt niin kuin futsalilla ensimmäinen pilottileiri tai kokeilu. Tähän mennessä 3 tähän perusteella voi sanoa, että tosi hyvät kokemukset. Meillä on 50. Äärimmäisen motivoitunut, innokasta futsalista on täällä mukana. Ja nyt sitten tehdään yhteenvedot vielä tämän leirin jälkeen ja toivottavasti tälle saadaan jatkoa. Että muissa lajeissa tämä on ollut silleen, että meitä on järjestetty niin kuin vuodessa useampi leiri. Koska on jotain 3-4-5 leiriä vuodessa. Tämä on prosessi sillä lailla, että palataan näihin asioihin ja mahdollisesti, että jos jotain asioita niin kuin testataan tai niin sitten myös seurataan jotain asioita, katsotaan. Ja esimerkiksi mä tiedän, että täällä on myös sitten annettu niin kuin läksyjä tavallaan, ei läksyjä, mutta tehtäviä siihen välille. Ja täältä saa nuoret sellaisia kirjasia myös, jossa on niin, tätä urheilijan kasvamista on koottu niitä juttuja sinne. Joo. Jees, hyvä. Noniin. No, tässä on osa mulle tuttuja sillä lailla, että me ollaan tää nyt sisomaleiri järjestetty tää Vierumailla, niin sieltä tuttuja. Osa on ihan täysin uusia ja hyvin erilaisista niin taustoista, että
tuossa on esimerkkinä nyt vaikkapa Kadyn tyttöjä, jotka on Kadyn B-tyttöjä, Jukka Kytälän valmennuksessa on, niin siellä on niin kuin tehty monia futsal-asioita hyvin perusteellisesti. Niin kuin. Ja sitten toiset tulee vahvemman futistaustalla, mutta kyllä se näkyy, että tietyt seurat täällä, tiettyjen seurojen edustajat, niin on tosi vahvaa futsal-osaamista taustalla. Ja on niin kuin tuttu ja kaikki peruskonseptit ja jutut. Mutta että se nyt ei ole niin merkityksellistä mun mielestä se, että millaisilla tavalla pohjatiedoilla tullaan, vaan enemmän on merkityksellistä se, että miten paljon pystyy kehittyä ja oppii ja omaksua asioita. Ja sitä me täällä seurataan paljon enemmän, että miten hyvin niin kehittyy se, että millaisilla tiedoilla sä tulet sisään. Lähinnä se tavallaan se käppy myös siinä, että mikä on se intohimo ja halu oppia itse lisää. Se on se kaikista tärkeä juttu. Ja mitäs nämä nuoret vaikuttaa? No kyllä, minusta tosi pelkkää hyvää sanottavaa, että vaikuttaa siltä, että tietysti 50, siinä on 50 erilaista nuorta. Jokainen on erilainen yksilö. Sen perusteella, mitä mä oon oppinut, he tunteet tässä näin, niin motivaatio on kyllä keskimäärin tosi hyvä taso. Ja se on se kaikista tärkeä juttu, että on niin kuin intohimo siitä homman suhteen. Ja kaikilla on niin kuin halu kehittyä ja halu tehdä futsalia ammattimaisesti ja mennä siihen pitkälle. Ja näin rakastaa pelaamista ja paljon. Se on niin kuin äärimmäisen hyvä lähtökohta. Joo, selvä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Thank you.